No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä ollasi, kuulkaapa ihmiset, hyvät Pilikille lähössä. Pääsiäissunnuntai, palaamusunnuntai virallinen nimi, niin oikein kiva tämmönen keväinen ilma. Ajattelin sitten lähteä jäälle istumaan. Vähän uusia pilikkipaikkoja kiertelemässä. Tällä kesällä on käynyt kalalla aikaisemmin, vaan en sitten Pilikillä. Toivotaan kyllä vielä tälle talvelle kertaakaan käynyt Pilikillä, mutta ekaa kertani lähettää. Ja hauki eli ahve olisi tavoitekalana tänä päivänä. Ja tässä oli aurattu tämä tie tuonne ihan järvelle asti melkein. Mutta tämä on tommonen mökkitien pisto, niin tää kävi vaan siihen järven kohdalle, puoti tavarat ja sitten ajoi auton takaisin tuohon vähän isomman tien varteen parkkiin. Ja sitä on kun 100 metriä kävellä, niin kävellään siihen ja tavaroille ja laitellaan sukset jalkaan ja lähdetään ongelle. Mahtava keli, vähän eväitä matkassa, niin tällähän joku tunti vierähtää, niin katsotaan saadaanko me yhtään kaloja. Tervetuloa vielä. On kyllä lämmin. Jaasapi paita hihaa silleen olla ja kello ei joku vähän yli 9 vasta. Mahtaa sitä meneekö kuumaksi äityä päivän mittaan. Tässä on muutamia reikiä kairannut nyt 10 metrin välein suurin piirtein ja tuota saarta kohden hiljokselteen mennään. Katoa se tähän ahven tuli. Justiinsa tälleen kun sinä oot kyllä kukkoahvenen kokoinen, niin tälleen näin tosiaan etsitään vähän sitä kallaa pitkin tätä penkkaa, niin nythän tuo näytti löytyvä. Katsotaan, jos tässä tulisi lisää.
On siellä muita. Kukkoaffenia. Kukkoaffenia. Jaha. Järvenvaihto. Tähän väliin. Muutamia affenia sain siitä ja pari vähän karkeampaakin ja no siihen tuli sitten parisadan metrin päähän semmonen hökkiporukka ja aivan kauhea kailotus ja huutoja. Semmoista ilman-aikuista meteliä. Ei meikäläinen ajattelin, että menen vähän syrjempää, että en minä tuota kehtaa kuunnella vaan. Näette, että käydään kokeilemassa tuo Koonenjärvi tähän väliin, että mitä sitä sieltä tulisi, että siihen on muutama kilometri autolla siirrytään, niin mennään sinne. Elikkä siis tuonne Ulijuan Tekojärvelle oltaisiin nyt menossa. Tietäkö, että pitäisi isoja kaloja tulla, jos vaan paikka löytyy. Lähdetään kokeilemaan. Nyt oltaisiin täällä Ulijualla ja tää on ihan iso vesialue. Jos vaan löydetään vettä. Täällä on kilometri on kohta hiihtänyt alamäkkeen, kun voimalaitos on tuolla noin, niin sieltä vähän vesivuskaa. Veenpinta on tälleen keväällä melko allaalla. Tuolla näkyy yksi pilikkiporukka ja tuolla vissiin on yksi pilikkiukko, että kyllä täällä vettä on jossain, kun vaan löydetään se. Ja tuossa olisi tuo selkäkari, mihin minä olen suuntaamassa, niin lähdetään kokeilemaan sinne. Jos me löydettäisiin sieltä vettä. Keli on kyllä mahtava, ei voi muuta sanoa. Vähän muuta. Tähän löytyy Ulijuoltakin vettä ja tuolta melko pitkästi piti tulla. Varmaan 2 kilometriä piti hiihtää ennen kuin löytyi pilikkimisen verran vettä ja tämmönen selkäkari. Karin kuvet tästä löytyi ja nyt tässä sitten pari reikää kairasin ja pilikin puotin, niin saman tien näpsähti semmonen pikkuaffen tuohon onkeen, niin kyllä täällä joku kalaakin on. Epätoivo mennäsi iskeä, kun 2 kairasin ihan semmoista kurareikää ja että löytyykö vettä ja ei löytynyt ja mennäsi jo lähteä kotiin vaan. Että kokeillaan vielä. Mutta jospa täältä nyt joku pannukarkia löydettäisiin, niin olisi mukava. No, nyt kukkoaffeneksi kelepaat. Onko siellä muita? Onko siellä muita kotona?
siellä muitakin. On siellä muitakin. Kukkokaloja. Syöpästäänpä nyt lounas tähän väliin. Eli tämmönen valmis savuporokeitto ja teekuppi ja ruisleipä. Onkin piti ottaa pois veistä syömisen ajaksi, ei puhettakaan, että kerkeesi syömään ja onkimaan samalla. Koko ajan tulee tuota pikkuahventa, niin syy vähän rauhassa. Alkaa kohta olemaan tuota kallaakin kyllä jo sen verran, että joudutaan kotiin tästä kalan siivoukseen. Pikkuhetki nautitaan vielä tästä kevätsäästä. Ihan yllättävän hyvä soppa. Kalamisvelliksi vaan. Ei tämä oikein porosta ole, vaikka porokeittoa on 3% oli porolla. Olisiko 3 kiloa tullut 4 kiloa noita pikkuahvenia, niin kyllä se riittää tälle päivälle. Niin lähdetään hiihtelemään tuonne autolle ja lähdetään kalan siivoukseen. Melkoinenhan noita ahvenen tirriäisiä tuli, että 10 kilon sankon pohja, niin
ihan täyteen. Vähän nylen nämä ja teen kukkoahvenia näistä, että eihän siitä jää kuin ihan tämmönen pikkunen suupalainen aina yhdestä, vaan niitähän kun on tarpeeksi, niin siitähän hyvää ruoka tulee. Sillä seassa aina joku ihan pikkusen vauraampi vai? Ei nyt mitään mahottomia. Kun kerta näitä rupesi tulemaan, niin tehdään semmoista, että mitä näistä tulee. Kiistä aina siinä ison perässä. Tämä nyt harvoin muutenkaan on ison kalan perässä, että se mitä sieltä tulee, niin sen mukaan sitten siitä sitä ruokaa touhutaan, että en minä tarkoituksella lähde sitä isoa kallaa ehtimään. Ei kai siinä näissä mahtaa toista tunterosta mennä näissä nylkemisessä, niin yleskellään. Tuossa on päivä isoin tämmönen vajaan puukon mittainen affe, niin tällä on hyvä näyttää, että miten minä oon ruukannut näitä nylykkiä. Vähän minä toki nylen ahvenia, mutta tällä on kukkoon mitä menee, niin näytettä tämä minä kyllä paistan, mutta leikataan tuo selkäevää tuolta koko matkalta irti ja tuolla lailla vaan puukon syrjää vasten otan ja nykää sen, niin siitä se nahka melko mukavasti lähtee. Ja toiselta puolelta sitten sama homma, että puuko hamaralla vaan ja nykästään, niin siitä lähtee se pää pois ja tuo pyhrystöpuoli on helppo sitten tarkkoa. Evää vielä tuosta napsastaan takkaa pois, niin nythän se rupeaa ihan pannukelpoiselta näyttämään. Onhan näissä omaa hommansa nyplätä vaan. Hyviähän nämä on tosiaan sitten syödä ja tuleepahan käytettyä mitä saapi, niin varmasti hyödykseen ja ruuaksi. Mutta me voitais oikeastaan tämä video tältä päivältä lopetella, että näitä ei enää montaa ole mistä nylkeä, niin ajattelen nämä sitten jääkaappiin ja ruvetaan huomenna sitten vaikka leipomishommiin, tehdään sitä affen kukkoa, niin tehdään siitä sitten video, niin näytetään, että mihin tämä tämmönen pikku ahve oikein hyvästikin passaa. Mutta se oli semmonen oikein mukava pilikkipäivä ja pikkusen nahka punottaa, että aurinkoa on saatu niin kuin keväällä pilikillä kuuluukin, niin eipä siinä kuule piti vaihtaa pienempi puukko käyttöön, kun niin käet koppurassa niin onnistuu. Niin. Kiitoksia vaan kaikille ja seuraavan kertaan ja palataan näiden ahvenien kanssa seuraavalla videolla aiheeseen. Morjens!